Joku on saattanut huomata, että tässä syksyn aikana mä oon saattanut julkaista videoita, jotka mä oon kuvannut jo keväällä. Ja joku on siitä huomauttanutkin, että mulla on tullut jotain ihan random pakettien avauksia, vaikka nyt viikon parin sisällä, ja niitä pelaajia ei enää edes ole paketeissa. Syy on siinä, että mä oon tehnyt todella paljon videoita varastoon, todella paljon videoita. Ja miksi ihmeessä mä oon tehnyt kauheella ja videoita varastoon? Syy on siinä, että mä lähden armeijaan. Eli mä lähden tossa ensi maanantaina armeijaan, mikä tarkoittaa sitä, että ei. Tää kanava ei tuu olemaan, se tietysti riippuu kuinka kauan mä siellä oon, pyrin olemaan sen 5,5 kuukautta. Ei, tää kanava ei tuu olemaan 5,5 kuukautta, vaan kuolleena ei. Mä oon tehnyt yli 100 videoa varastoon, mikä tarkoittaa sitä, että ei tietysti ihan jokaiselle päivälle mulla ei oo videoa, mut käytännössä melkein joka päivä multa tulee video. Se tietysti tarkoittaa sitä, että joku video saattaa olla kuvattu viime vuoden huhtikuussa, eli huhtikuussa 2020, koska silloin mä tämän projektin tavallaan aloitin, koska mä tiesin, että tammikuussa 2021, kuvaus vaan meinas lähtee irti, 2021 lähden armeijaan, joten mä tiesin, että jos mä haluan tavallaan armeijan aikana silti julkaista videoita, mun täytyy niitä tehdä kohtalaisen paljon varastoon. Elikkä siis, te tuutte näkemään, vaikka mun tietysti tarvii näitä jonkin verta lyhentää, te tuutte edelleen näkemään mulla pitkät hiukset, koska ne on kuvattu pääosin ennen kuin mä tuun leikkaamaan nää varmaan huomenna, joten siinä mielessä ei tarvii siitäkään huolestua. Moni varmaan pitää sen aika niinku positiivisena asiana siinä, että hiukset lähtee, koska te olette sanonut varmaan 2 vuoden ajan, että nää pitää leikata. No nyt ne sitten leikkaantuu, koska siellä on vähän pakko vähän siistimillä hiuksilla mennä. Ja mitä mieltä mä ylipäätään saan armeijasta? Se voi olla ihan hyvä kokemus. Mä veikkaan, että se tekee ihan hyvää. Ja ehkä se, että joku tavallaan käskyttää mua, se voi olla tulevaisuuden kannalta ja ylipäätänsä elämän kannalta, se voi olla ihan hyvä juttu, niin kuin oikeesti. Mut enhän mä sinne niin kuin millään semmosella tällä hetkellä ainakaan mitenkään riemulla mene. Et totta kai musta on ollut kiva tehdä videoita tässä nyt rauhassa noin vuoden ajan, koska mulla ei ole kouluukaan ollut vähän aikaa, koska mä pääsin, musta tuli ylioppilas, joten ei tässä nyt ole vähän aikaan oikein ollut muuta, kun mä oon vaan tehnyt töitä kotona. Meillä on ollut VSPn kanssa projekteja, joten VSPn kanavalle tulee myös videoita. Mä tuun julkaisemaan myös Antti Jalonen, eli mun toiselle kanavalle. Linkki löytyy alhaalta. Mä tuun sinne julkaisemaan videoita. Eli mä oon tässä nyt reilu 1,5 vuoden ajan varautunut pelkästään tekemään videoita varastoon, joten ei hätää. Mä tulen edelleen julkaisemaan videoita. Mut pointti ehkä tällä videolla oli se, että älkää ihmetelkö, jos yhtäkkiä helmikuussa saattaa tulla video, missä mä näytän yhtäkkiä kauhean ruskettuneelta. Syynä ei ole se, että mä olisin käynyt yhtäkkiä jossain lomamatkalla, vaan syynä on se, että mä oon kuvannut se video mahdollisesti kesällä. Ja jos mä tuun puhumaan jotain ihan höpöjä videolla, eli jos mä tuun puhumaan vaikka, että mikä voisi olla Gareth Bale pelaa Real Madridissa, vaikka se on lainalla Tottenhamissa. Se johtuu siitä, että se on kuvattu kesällä sillä lailla, että mä en tietenkään vielä tästä siirrosta tiennyt. Joten paljon tämmöisiä virheitä niissä videoissa tulee varmasti olemaan, mutta mun mielestä pointti on silti se, että mä tuun julkaisemaan videoita. Se on se tärkeä juttu. Pari virhettä siellä täällä saattaa olla, mutta mä toivon, että se ei sitä katselukokemusta haittaa. Mä haluan pitää tämän videon kohtuu tämmöisenä kompaktina, tiiviinä pakettina. Tää oli vaan tällainen ilmoitusvideo. Huomenna tulossa ihan normivideo, sunnuntaina tulossa normivideo. Ja siis periaatteessa mikään ei tule muuttumaan. Ainoa on vaan se, että ajankohtaisia futisuutisia mä en nyt hetkeen voi tehdä. Mutta se on valitettava tosiasia. Tästä mennään eteenpäin. Me nähdään huomenna. Ja ei mitään, kun pidetään lippu korkealla. Se on moi.